Ja syödään ajan kanssa. Mä veikkään, että on aika Ei se millään kertaa. Täällä on hirveä tahti, hirmu tahti. Uro lähtee toiselle kerralle. Jaha, nyt täytyy sanoa, että pikkusen Urmani keuli kakkonen siinä. Sieltä se tulee oikein. Ja liemet meni ihan kitterästi sinne. Vittu voi olla. Koturo! Viimeistä vetää. Hammas syödään nyt saatana. Ei vittu Muhammad. Porin poika. Pori on se on porilaisia. Kyllä, siis kysymys on siitä, vaikka Jantsu voittaa, tai kuka vaan voittaa, niin ruuat pitää syödä loppuun. Kuhan se on lattialainen. Teillä on kyllä siis loppuunsa aikaa. Kylmänä se on vähän ikävää. Mikä tätä porilaisia vaivaa? Syökää nyt saatana! On kyllä tiukka kisa, mutta Urmani vähän keuli täällä. Niin Tää on kyllä hirmu tahti, Tää on aika näyttökylvi. Menee alle 10 minsa. kylmän viileä. Nyt on kova. Hyvä Turo! Mitä? Turo siirtää haarukkaa. Isompi on ihan muuta Turo yhteen. Mites Mikaela tärisee käsi? Missä vaiheessa Urmani? Se on aika hyvistä, mutta ei mitään Jussi hätää. Vähän näyttää kyllä Jantsulta vauhti hidastuvat. Tää Ojala lähtee viimeiseen. Oi! Mä lisään vaan panot. Anna voittajalle. Täällä pyhitään jo hikkikarpaloita otsalta. Siinä on niinku kisahenki. Kyllä. Ilmassa on Irlantia urheiluja. hitto ei oo mitään. Tää ei ole selvä, Urmani vie sen vittu. Minä olen jännittynyt. Vähintäänkin. Hienoa on Juha Hiedon kahvilaisella. Nyt vähän samaa tahtia henkeä. You can do it. Alkaa nokkapuolta. Vestikset mä odotin. Vähän on pikanttimassa. Ensi vuonna tänne pitää kutsua se Man vs. Food-ohjelmassa se äijä tänne. Joo, se on hullu. Epäreilu on se, että Ruman aukin välillä. Tähän perustuu myös se, että kun tänä vuonna voittaa, niin ensi vuonna joutuu puolustamaan. Joo, koko ajan. Okei. Totta vitussa. Tämä on tehnyt pikku paussia välillä, kun Urmani piti paussia, niin... viimeisiä haarukoit viedään vittu. Oi, hienosti. Onko se Urmani yhä Joo, siis se menee vikat haarukalle, se menee nyt. Saatana. Ja liemet päälle! Liemet päälle! No niin, tähtee viimeinen muki. Markku, anta nyt tästä aika päälle. No, ei saa laatata. Ei saa poistua sisätilasta. Pitää pitää sisätilasta. Eiköhän tuomaristo ole silleen kyllä tässä vaiheessa yksimielinen, että kuka tässä voittaja. Jos Urmani ei oksenna, niin voittaja. 15 minuuttia odotellaan ja katsellaan. Tässä vaiheessa voidaan näyttää siis palkinto. Harri, mitä kävi? Tulis. Vai miten se sanoo? Vittu on rikki, apokasta. Pitää pysyä sisällä. Joo, katsotaan, että kyllähän...